Viimeiset 2 viikkoahan mä oon tosiaan ollut 20-vuotias, mut arki ei oo muuttunut mitenkään ihan hirmuisesti. Mä oon ollut vähän kipeänä tässä nyt tällä viikolla, mikä mahdollisesti kuuluu ihan mun äänestäni. Ja se on ollut vähän kurjaa. Nytkin juon hunajateetä, mitä olen nyt koittanut tehdä litratolkulla tässä. Mut niinku... Sellaista eksoottista kyllä, että mä sain tietää muuttavani maaliskuussa. Mä muutan YO-kylän sisäisesti yksiöön täällä. Ja... Siitä olin kyllä tosi innoissani. Et siis... Mulla tulee olemaan todella kiireinen tenttiviikko, tai siis luentovapaa viikko, joka on sitten viikko 9, koska päällekkäin tulee menemään speksi ensi-iltoineen ja loppuinen esityksineen, talvikoulu ja mun muutto. Ja sitten ne tentit, jotka niinku mahdollisesti on jossain siellä välissä. Tosin nyt näyttäisi kyllä siltä, että mulla ei ole tulossa tohon kohtaan tenttejä muuta kuin Virosta. Että siis sit on pari kotitenttiä, mutta niinku sellaisia täysin tiettyyn ajankohtaan sidottuja ei sit juuri oo, mikä on tosi positiivista. Mut joo, sitä sitten kauhulla odotellessa. Nyt tuntuu vihdoin siltä, että noi kurssit on oikeesti lähtenyt käyntiin tosta periodin alusta. Et tällä hetkellä mulla on Suomen ja Sukrin perusopintoihin kuuluvat lauseoppi ja tekstityö. Lauseopissa käydään läpi niinku vähän saman tyyliin kuin peruskoulussa ja lukiossa tutustuttiin siihen, että oli joku lause ja sitten katsotaan sieltä, että mikä on subjekti ja mikä on objekti ja mikä on predikaatti. Mutta vähän niin kuin silleen mennään syvemmälle siihen aiheeseen. Ja tekstityössä opiskellaan oikein kirjoitussääntöjä. Ensi viikolla meillä on ryhmätyönä tehtävänä toi pitää vartin esitelmää pilkku- ja viivasäännöistä suomen kielessä, tai siis suomen kielen oikeinkirjoituksessa. Ja toistaiseksi kurssi ei ihan tuntunut kaikkein omimmalta kielen alalta, mutta siitä ollaan tuossa varmaan niin kuin tämän periodin loppupuolella lähdössä tekemään yhteistyötä Turun Sanomien kanssa silleen, että me saadaan ryhmissä joku tietty toimittaja, jonka tekstejä me käydään läpi. Ja sitten me katsotaan sieltä, että mitkä asiat on sellaisia, että muuttamalla niitä tekstiä pystyisi tekemään paremmaksi. Ja sitten mennään Turun Sanomiin kertomaan niille toimittajalle, että mitä ne voisi parantaa. Ja siis tuntuu jotenkin tosi absurdilta, että ensimmäisen vuoden opiskelijana voisi lähteä pätemään jollekin niin kuin ammattikirjoittajalle, että hei, että niin kuin, sä teet tämän väärin. Mutta no, kai se pakko on, tai tähän meitä sitten täällä kasvatetaan. Sitten sen lisäksi mulla on aika paljon kielten kursseja taas. Tosiaan se oli varmaan jo aikaisemminkin puhetta Ersan verkkokurssista. Sitten on Unkarin ja Viron jatkokurssit ja mitäs muuta mulla on? Unohdin juuri. Ah, saame! Niin joo. Eli siis tosiaan, no Unkari ja Viro on aika samaan tyyliin kuin viimeksi, tai siis kuin aika samaan tyyliin kuin peruskurssinsakin, että siellä oikeasti opetellaan käyttämään sitä kieltä, kun sitten taas toi Erse ja Saame on huomattavasti teoreettisempia. Et antavat sitten niinku hyvän ymmärryksen siitä, että miten se kieli toimii, mutta ei samalla tavalla aktiivista kykyä käyttää sitä kieltä kuin just niinku Unkarissa ja Virossa pyritään. Sitten mulla on kielenkehitystä, jossa käsitellään tai ollaan nyt käsitelty suomen kielen kehitystä varhaiskantasuomesta nykyaikaan. Ja loppuaikaperiodista käytetään sitten niinku käsittelemällä kirjakielen kehitystä Agrikolan ajasta nykypäivään. Opetellaan lukemaan vanholla tyylillä kirjoitettuja suomenkielisiä tekstejä ja tollaista. Hauska nähdä, että millaista siis tulee. Siinä. Sitten yhä enenevissä määrin kiireisenä pitää speksi, jonka treenejä on nyt meillä soittajilla semmoinen 2-3 kertaa viikossa. Yhä
lisääntyy vain loppua kohden. Ensi viikolla on promokeikka, koska speksiin on tasan kuukausi. Ja olen aika innoissani siitä, päästään soittamaan Marilyniin. Ja no, tulkaa paikalle, niin näette, että mitä. Muutenkin sitten, niin. Soitan pianoa tuolla konsollakin, niin siellä on sitten myös omaa tekemistään. Mut se tuntuu lähinnä vaan mukavalta vastapainolta kaikelle muulle, mitä tulee tehtyä, että voi vaan sitten jossain vaiheessa rauhoittua ja soitella jotain klassista. Et siis siinä tämän hetken fiiliksiä. Ei, niin. Voisin mennä keittämään lisää teitä. Varmaan.